Okei, nyt me ollaan päästy taas huippukokin osaamisalueelle. Me ollaan menossa tuohon viereiseen, tuohon ravintolan Maukkuun. Maukka odottaa meitä tuolla. Mount Saddok. Aivan huippukokki. Ihan sika energinen ja kiva tyyppi. Mä malta ottaa, että pääsee tekemään ruokaa. Pääsipä vielä ulkon tekee. Mä oon ihan myyty tälle säälle. Moi, mä oon Jabu. Sä oot mahdollisesti nähnyt mut jollain swipauksella TikTokissa. Välillä yksin, välillä hauskojen vieraiden kanssa. Multa välillä kysytään, että onks mulla kokin koulutusta ja vastaus on ei. Oh my days! Joten nyt mä haluan ottaa selvää, miten kunnon ruokaa tehdään kunnon kokkien kanssa. Joten tää on kunnon kokin koulussa. Onko Maukka paikalla? Toivottavasti hän on herännyt. Hyvää päivää. Saanko halata? Tervetuloa. Moi. Kiitos. Jaahas. Tadaa. Tadaa! Tää on hieno. Eikö ja sit se mä söpö? heti kiinnitän huomioon näihin amppareihin. Eikö ne oo söpöt? No niin söpö. Joo, ne on Santeri Mortin tekemät. Ja sit on valkoiset pöytäliinat, jotka ehkä kohta vähän sotkeutuu. No ei se haittaa. Yhdestä pöydästä. Se on osa juttua. Tehdäänkö pikku haustouri? Mennään sulle. Joo. Tässä on baari, tuonne mennään myöhemmin. Siellä on keittiö. Siellä on keittiö. Joo. Täällä on tää takabaari, missä on tosi mukava istuskella ja juoda vähän viiniä ja syödä pikku snäkkiä. Onks tää enemmän sellainen, tiedätkö, niinku hengailupaikka? No joo, tää on sellainen, että ei tarvi varata ja sitten voit tulla tähän vaan sellainen romanttiselle unplanned dateille. Ja sit kilistellä. Joo, cheers. Täällä on sitten tää toinen salaisuuksien kammio. Siis mitä, onks tää näin iso? Joo, mä sanoin, että tää on niinku melkein Niin, toinen ravintolasali kokonaan. Ja sitten täällä on niinku viinikellari siinä lisäksi. Tuolla on päädyssä on niinku kylmässä olevat, täällä on kuplivat ja valkkarit ja sitten täällä on tää viinikäytävä. Tää on niinku Markun meidän sommelierin lempipaikka. Hänen valtakuntansa. Paljon viiniä. Onks täällä kaikki, tiedätkö, parhaat viinit? Täällä on kaikki viinit. Wow, joo. Aika hieno. Ja sit tuolla on kylmäs kanssa. Tuolla on kaikki niinku kylmässä pidettävät viinit. Mut siis saa sanoa ei. Onks täällä siis joku pullo, joka sattuu sulle kulmassa auki, mitä voi maistaa joku viini? Voi olla, että tuolla baarista saattaa löytyä joku. Tässä on meidän pieni ja kompakti keittiö. Mulla on sulle Essu. Essu! Ihanaa. Sivuliina. Sivuliina. Okei. Joo. Niin se tulee tää niinku tää kaveri. Joo. Ja sä voit silleen pyyhkiä sun räpylät. Aivan. Kauan sä oot ollut kokkina? Siis kauan sä oot tehnyt ruokaa työksi? Työks vähän yli 10 vuotta. 10-11. Mikä on hienoin tilanne, mihin ruoka on silleen saanut sut? Wow, mikä kysymys. Se, mikä on ollut yksi hienompi juttu siitä ruoanlaitosta mulle on, että mä pääsin matkustaa tosi paljon. Ja se on tosi ihanaa. Missä sä oot niinku eniten ollut? Pariisissa ja sitten viimeisen vuoden. Mä asuin 6 vuotta Pariisissa ja sitten viimeisen vuoden mä asuin Etelä-Ranskassa Arlesissa ja Marseillessa. Siinä vieressä. Ja sieltä mä muutin takas mä asuin siellä vielä viime vuoden tammikuussa. Okei. Ja siis Maukka kertoi jo, että siis hän käy vähintään kerran kuussa. No siis mä käyn niinku kerran tai kerran 2 kuussa. Joo, yritän käydä. Yhden viikonlopun ainakin siellä. Ja sä käyt hakea kaikki inspiraatiot sieltä ja sit sä tuot niin, mä käyn silleen mun kavereiden ravintoloissa ja inspiroitumassa niistä ja syömässä ja juomassa ja hengailemassa ja sit se sattumoisin on osa mun työtä. Niin. Missä ravintoloissa sä oot ollut kokki? No Suomessa silloin kauan sitten silloin kun mä pääsin kokkikoulusta, siellä mä olin juures vähän aikaa. Sitten mä muutin Tallinnaan ja siellä mä olin semmosessa kuin 2 kokkaa ja restoran Onko ne pari vuotta mitä mä asuin siellä. Ja sitten mä olin Ranskassa ajan useammassa eri mestassa. Mikä oli Ranskan joku kivoin rafla, missä sä oot ollut? Varmaan Lolo. Se on semmonen niin pieni viinibaari, sitten avasi toisen niin bistron. Ja sitten tuli niin mun lempparin rafla-kattopaikka siellä ja niistä omistajista tuli sitten sen jälkeen mun tosi hyviä ystäviä vielä. Okei. Ruoka yhdistää ihmisiä. Mitä meillä siis on niinku nyt tänään? Mä kelasin, kun meillä on menussa tällä hetkellä, me vaihtui just menu pari viikkoa sitten. Meillä on semmonen flatbreadi, tehdään niinku juuritaikina. Ja sit saat paistaa ne tossa itse. Pienenkätöisin tehdään semmoset pienet pallukat, jotka me paistetaan. Sitten me laitetaan burrataa siihen vähän ja sit kaikki ihania kevät kautta kesä kasviksia siihen päälle. Osa raakana, osa vähän paistettuna. Tässähän tulee ihan nälkä. Aletaan tekemään. Okay. Me aloitettiin Maukan kanssa meidän pääruoka hapanjuuritaikinalla, joka oli tosi pehmeä. Tää on maailman pehmein taikina. Taikinasta me otettiin noin 10 kokoisia palloja, paistettiin ne vähän niinku pihvit pannulla, keskilämmöllä suurin piirtein. Nyt kun meidän taikinaletut oli kypsynyt hienosti ruskeaksi, niin me tehtiin välisteppi. Jälkkäriä varten mä pilkoin vähän raparperia, me laitettiin siihen päälle sokeria, vähän vaniljatangosta vaniljan makua ja vettä ja laitettiin höyryttimeen kelmun alle, jotta meidän raparperit pehmenee ja makeutuu. Sä voit nyppästä sieltä sulle mieleiset vaikka 3 retiisiä. Katsotaan miten fresh and clean. Fresh is best. Mä otin tällaisen mandoliinin meille. Joo. Ja sä saat varoen sun sormia mandolinoida noin. Mandoliini. Mandoliini. Sormia varoen. Kyllä. Minkä kokosta täältä tulis? Toi on hyvä koko. Siis täällä vois tehdä niinku sipsejä myös. Siis täällä voi tehdä sipsejä, mä oon tehnyt tää sipsejä. Ja näin me mandoloidaan täällä. Täällä ei vaan sliceaillaan. Vitsi tää on terävä tää mandoliini. Joo, sen takia mä sanoin, että varo sormiin. Okei. Mä laitan 5 minuuttia lisää noille raparpereille, sit voit heittää ne sinne kylmään veteen vaan. Samaan. Kaikki sekaan vaan. Raparperit yhteen ja raparperit. Niin, siis retiisit. Siis retiisit.
Kaikki yhteen. Sitten ne vähän krispaantuu ja se häköityy. Niin siis mitä tää kylmä vesi tekee tähän? Se rapsakoittaa ne uudestaan. Okei. Sitten voitaisiin tehdä fenkolista. Ja fenkoli on yksi raaka-aine, mitä mä lupaan. Siis kaikissa ravintoloissa käytetään fenkolia. Onko se sun mielestä negatiivinen vai positiivinen juttu? Se on vaan... Vai sä et tykkää siitä? Ei siis mä tykkään kyllä siitä. Toi ei kuulostanut siltä. Okei. Ja sä teet samalla tavalla fenkolille kuin tuolla. Okei. Siis mä oikeesti tykkään fenkolista, koska siis tää tuoksu on vähän niinku lakritsen omainen aniksen. Se on kyllä. Joo. Ja siis tää kaikki. Tää on kaikki. Meitä on 3 flättiä kuitenkin. Niin Anteeksi. 1 yli laidan. Tuleeko tosta rankkuun, jos mä olisin työharjoittelussa? Tästä menee ehkä 3 miinuspistettä. Okei. Sitten voidaan vähän sillä... Mä en ollut tähän virheet. Mä voin käyttää liemeä sitten huomenna, kun tuun tänne. Onko tää sellainen, mitä kokit sanoo ja sit ne ei ikin käytä sitä sit loppujen lopuksi? Kyllä mä käytän. Okei. Sitten voidaan nyppiä pari thai-basilikaa. Joo, ja miten thai-basilika eroaa normibasilikasta? Tosi hyvä kysymys, mutta se on aromillisesti ihan erilainen. Se on täysin eri. Joo. Se on vähän sellainen potkivampi. Niin on, ja se jotenkin niinku sitruksisempi mun mielestä. Joo. Tykkään enemmän. Joo. Otetaan täältä kivan näköisiä söpöjä lehtiä. Okei, kuinka monta? Jolla sä haluaisit koristella 3 flättiä. Oot sä niinku chef? Joo. Mikä mä oon? No, sä voit olla tällä hetkellä sous-chef. Sous-chef. Niin. Ja nääkin on sopivasti valmiit täällä. Se on tolleen puffannut toi kello. Se on rabarberit. Kun ne on silleen... ne on vielä niinku kasassa. Tuoksuu tosi hyvältä. Niin tuoksuu. Essence of rabarberi. Jos rabarberista tekis hajuvettä, niin se tuoksuisi mun mielestä tolta. Niin, joo, rabarberi on kyllä hajuveessä, se on aika leija. Eikö se ois? Se ois. Ja nää on nyt siis, mitä nää on? Tää on villi rabarberi. Katon sanoa näitä rabarberiksi koko ajan. Mut ne on... Villiparsoja. Parsoja. Ja siis tää on niin ihme juttu, että ne on ton kokoisia. Näin kaposia. Puolet. Sitten laitat puolet tonne ja sitten otetaan pannu, laitetaan siihen vähän vettä ja voita. Ja sitten, kun se voi on sulanut, niin heitään noita tänne. Induktio päälle. Saatko sitä maistaa raakana? Kyllä sä voit maistaa raakana. Wow. Niin. Ja toi on ihan sellainen... Melkein voi syödäkin tolleen. Sen takia se ei tarvii kuin ihan siis minsan tossa. Tää maistuu puutarhalta. Niin maistuu. Siis tää on ihana tää maku. Sä voit vähän niinku sekoitella sit sitä. Tolleen? Joo. Tatsilla? Joo, niin sit vähän niinku silleen... Sitten heti kun se on sulanut se voi, niin voit heittää ton parsat sinne. Eli kind of nyt? About, joo. Plop! Kuuluu vaan. Siis tää tuoksu on niin sairas. Tää on niin ihanaa, kun siis täällä tuoksuu tää kaikki raaka-aineet. Tuollaiset niinku tuoreet ainekset. Jos onko sulla joku niinku iso inspiraatio ruoanlaittaja, ketä sä oot kattonut vaikka Junnan? Mun faija. Niin se on kyllä varmaan isoin. Joo, mun faija oli keittämässä kanssa, niin sen kanssa. Se on joo, enemmän kuin kukaan silleen TV-kokki. Niin. Ja kyllä me ollaan silleen koulun jälkeen pyöritty. Minä ja mun sisko, faija on ollut duunissa ja sitten me pyöritään siellä keittiössä. Haetaan naposteltavaa ja sit istutaan salissa ja yritetään tehdä läksyä. Sä oot kasvanut keittiössä tavallaan siinä ympäristössä. Jep. Joo. Itse näyttää hyviltä. Niin näyttää. Tää on tämmönen luonnonoma spagetti. Pystyykö tällaisia parsoja ostaa normikaupasta vai mistä? Ei ihan normikaupasta. Mä silleen tilauksella tai esimerkiksi Kuurnan kasvispuodista saattaa saada. Nyt me päästään kasausvaiheeseen. Me ollaan tehty ahkeroitu tää ensimmäinen ruokaosuus ja nyt päästään syömään. Tarvitaan tämä vielä siihen. Mitä se on? Se on sitä grämlauttaa, joka on niinku karhunlaukkakastike. Oh my god! Mikä tuoksu? Please, tuoksuttakaa. Siis mitä ihmettä? Karo siis rakastaa karhunlaukkaa. Karonlaukka. Karonlaukka. Me ollaan mökillä, niin siis ihan sama syödäänkö me leipää täältä, niin se hakee sieltä mökiltä niinku pihalta. Kasvaaks teillä? Niin nice. Jep. Toi on kiva. Mikä on kallein rafla, missä oot ikinä syönyt? Varmaan Elcano, semmonen Espanjassa semmonen Michelin ravintola. Mitä se maksaa? Liikaa. Siis niinku oikeesti? Siis niillä oli 1 tähti, mutta me jotin kanssa tosi paljon kalliita viinipulloja, jotka oli muutamat oli sellainen niinku useampia satoja. Eli siis lasku oli yli tonni? Joo oli. Yli 2? Ei, alle 2 tonnia. Eli tonni mutta oliko se sitten hintansa arvoinen? Se oli ehdottomasti hintansa arvoinen. Siis kun tuosta rahasta puhutaan nopeasti, niin tässä mä haluaisin laittaa yhden klipin. Siis mun isoin inspiraatio, Action Bronson, sen kaveri, selitti täydellisesti ravintola ja ravintolan hinnan, niin tässä tulee. What's the greatest restaurant in the world is the restaurant you pay and you still think that is a gift. Yeah, oh yeah. Okei, mitä me tehdään? Laitan ne tasaisesti tähän riviin. Noin. Okei. Hui, onpa nää pehmeitä. Niin. Ne on tällaisia fluffeja. Sanoit, ne on fluffeja. Niin sanoit, sä et valehella. Aloitetaan burratasta, jonka mä oon vähän muussaillut tällaiseksi herkulliseksi. Okei. Mä otan tää about ton verran. Okei. Se on vähän vino kyllä ärsyttävästi. Niin onkin. Laitetaan parsoille ihan vähän
vinegrettiä, vähän maldonia. Joo. Sitten laitetaan vähän tätä sen jälkeen. Sitten voidaan tehdä tästä kans pieni keko päälle. Siis mä luotan nyt siihen, mulla on tällainen, että mä vaan mätän tähän ja sit kun mä nostan... Kansi ehkä erottaa noin silleen, että ne ei oo yhdessä liikaa. Sit jos sä nostat ne, niin sitä saattaa valahtaa, you know. Sit sä voit koristella vähän noin retiiseillä. Ihanaa. Sulla on nyt vapaat kädet tässä. Mulla on täysin vapaat. Kyllä. Ja retiiseillä ja noilla basilikoilla voit koristella. Nyt me koristellaan tää hienosti. Make it cute. Niin, mun jotenkin silmällä, johon luotetaan jostain syystä. Ja sit me päästään syömään. The food is ready. Service! Niin, service! Ei kippis. Kippis. Pitäis mun analysoida tätä nyt? No, haluatko koittaa? Joo. Tai sano vaan mitä sä haistat ja maistat. Silleen, first impressions. Tosi sellainen pirteä. Joo. Mehu, sellainen Mehuisa. mehuisa. Joo. Tuleeko jotain muita tai jotain? Mitä sieltä niinku pitäis? En mä tiedä, miltä se haisee sun mielestä? Se voi olla joku asia kans, miltä se tuoksuu. Mulla tulee tai joku enimmäkseen toinen ruoka tai joku ihan mitä vaan. No siis lähinnä mulla tulee vaan alkoholi ja sellainen viinivaremehu. Joo. Ai niin, pitää maistaa vielä. Hei, siis toi pomppii kielelle. Vähän semmonen bubbly. Jep. Let's dig in. Yeah, let's. Toi näyttää tosi mehukkaalta toi sun kaveri tosta. Niin tästä näyttää. kulmasta. Onks tää se buli? Toi on just se. Joo. Oh, mä en malta ottaa. Nyt me syödään. Cheers. Cheers. No, siis toi taibasilka maistuu. Vai onko se fenkoli? No molemmat. Molemmat on tosi Sika aromaattisia. hyvää. Mut siis just sen makusta, mitä osas oottaa. Tollanen siis raikas. Maistuu keväältä. Niin. Ja mökiltä. Niin. Very good. Onneksi mä en syönyt autoa. Okei. Alrighty. Pulinat pulistu, ruoat syöty. No. Mikä ton safkan nimi oli muuten? Se on Spring Vegetable Flatbread. Ja onko se nyt menossa? Se on nyt menossa. Se on niinku tässä menun kokonaisuudessa kasvispääruoka ja sit siinä alakarttelistalla kanssa. Ja nyt? Se on siellä semmoset väliruokan. Okei, sellainen niinku välisulatus sellainen. Jotain sellaista. Nyt me tehdään jotain. Nyt me tehdään jälkkäri, Pavlova, Joo. jonka mä oon silleen kivasti misaillut valmiiksi meille eilen. Tässä meillä on marenkia. Kyllä. Jos on ruokaa, mihin menee vaikka vaan keltuaisiin, niin näitä saa tehtyä sillä valkuaisilla, mitä jää yli kotona. Tää on niinku ehkä se klassisin, eikö se ole, mitä voi tehdä valkuaisista? Kyllä, se ja valkuaisameletti taitaa olla varmaan klassisimmat, mitä tekee ylijäämä valkuaisista. Sä voit valikoida meille tosta 3 parasta yksilöä. Okei. Beautiful. Se on hyvä. Wow. Oh my days. Joo. Olisiko tää niinku foodut? Ei. Siis, it's real life. No, sit kun on sali täynnä, niin sit mä voisin kysyä tän uusiksi sitten. Katsotaan sitten. Katsotaan sitten, kun se on serviisiin. Niin. Tätä mä en riko. Mä voit kopauta sitä siihen pöydällä. Noin. Eli siinä on nyt top 3 valittuna, josta yksi vähän hajosi. Se ei haittaa. Sitten me laitetaan tänne tämmönen pieni jarru, ja sä voit laittaa sen jälkeen ton marengin tuohon päälle, ja hän ei liuu siitä mihinkään. Sitten sä voit tehdä tämmösen pienen keon. Tässä on mascarpone, jossa on vähän vaniljaa ja vähän sokeria siinä päällä. Mitä sä teet tän? Tälleen? Joo, mä pidän niinku tässä asennossa. Ylhäältä tällä kädellä ohjaan ja tällä kädellä mä puristan sitä samaan aikaan. Eli sama kuin Eerikalla oli meidän kakkojaksossa. Niin. Ja mä en tajunnut sitä silloin. Noniin. Sessa on mun... Joo, purista. Mä teen niinku 2 kierrosta silleen päällekkäin. Ja sit sulla on niinku pieni kuppi tolle rabarberille siellä välissä. Mitä me tehdään nyt? Tehdään kenelli tähän päälle. Eli knölli. Rabarberinölli. Tää on mun pahin vihollinen, mä en osaa tätä vieläkään. Okei. Ja sit sä laitat sen tähän päälle. Siihen päälle. Tästä ja työnnät tätä jädeä. Tonne. Näin kiinni. Tismalleen. Tää on tosi lähellä. No. Tää on tällainen lusikallinen jätski. Sinne päin. Sitten sä voit vähän lämmittää sitä lusikkaa. Sen pohjaa tälleen. Niin sit se irtoo. Onko se sen nyt näin. lämmin? Nyt se on. Kato mitä meillä kävi. Oi. Ei se mitään. Joo. Laita vaan. Käännistä lusikkaa. Miten sä saat tän pysyä tässä? No en saanut, kato. Okei. This is real life. Se pysyy nyt siinä. Se pysyy. Sä sait sen tehtyä. Se on siinä. Kato, tasottuu tää marenki.
Ei, mutta se on hyvä. Siinä se nyt on. Okei. Onks toi jälkkäri nyt siinä? Se on siinä. Mä vähän maldonia vielä. Tuleeko sitä aina? Mä tykkään laittaa niinku jälkkäreihin kaikkia maldonia. Se lää pieniksi Kontrastiksi. Kontrastiksi. Tämä on vaikea tää suomen kieli tänään. Okei, nyt syödään jälkkäriä. Mä nyt päätin sitä, että jos täällä joku haluaisi maistaa tätä meidän jälkkäriä, niin se olisi hyvä. Moi! Häiritseekö mä sun päivää yhtään? Sulla on hieno, mihin noi kukat on menossa? Ystävälle mä oon menossa jo illalla kylään. Oikeesti? Siis mä mietin, me tehtiin tossa siis just jälkkäriä. Mitä tässä on, Maukka? Marenki. Siinä on pavlova, jossa on mascarponekermaa, javun hauduttamaa rabarberia ja rabarberijäde. Joo, eiks vaan? Oikein. Ja siinä on kaikki. Siinä on kaikki. Niin mä mietin, että jos sä haluat maistaa, niin kertoo mielipiteet. Kiitos. Ois ihanaa. Kiitoksia. Olkaa hyvä. Ja siis marenki on yksi mun tuotteesta. Onko? Tää on just tällainen Eiks oo? Oh. Mä en oo siis sitä maistanut vielä. Onks hyvä? First impressions. Ihan super. Siitä onkin toi jätski. Se on sulle hyvä kirpsä. Onko? Ihanaa. Saa syödä kaiken, jos haluu. Ootko käynyt syömässä tässä? Kantsii käydä. No selkeästi tää on kesän juhlista. Laumali siitä. Naama! Saaks monta 10 pistettä vai monta pistettä? Niin, arvosana. 12. Damn! 0–10. Niin. Siis oikeesti tosi hyvä. Ja raparperi ei oo yleensä niinku... En mä tilais raparperi. Ehkä. Niin. Mutta tähän se sopii tosi hyvin. Koska toi marenki on niin sellainen... Se on tosi makea ja pehmeä. Niin. Toi on silleen vähän kirpakka. Joo. Ihanaa. Jee! Okei, nyt syödään. Now we eat. Mekin. Mut se on aika bold move, että laittaa eka tuntemattoman maistaa ja sit maistaa vasta itse. Se on kyllä. Luotto oli aika kova. Niin oli. Maistat sä paljon ruokia silleen, kun sä teet sitä? Kyllä sun pitää maistaa koko ajan mun mielestä. No miten raikas. Tosi fresh. Hyvin leikattu raparperi. Kiitos paljon. Onko sun lempiväri, mikä näkyy sun annoksissa? Mun lempiväri on siis vaaleanpunainen tai pinkki. No tässä näkyy. Tässä näkyy esimerkiksi, mä tykkään muutenkin tosi värikkäistä annoksista. Sen takia mä tykkään käyttää paljon just niitä syötäviä kukkia äidin palstalta ja sen takia kesä- ja kevätkausi on mun lemppareita, kuka on kaikki kasvikset, jotka on niin ihania värikkäitä. Niin, värit ei oo hirveästi pinkkejä ruokia muuta. Retiisit. Super cute and pink. No sit just jos tekee jotain jäätelöitä tai sorbetteja, niin kaikki mansikat ja puolukat ja kaikki punainen muuttuu pinkiksi. Lautaset on tyhjät. Ne oli tosi hyviä. Kiitos myös tuntemattomalle, kun maistoit sitä kanssamme. Mutta nyt siis ruoat on tehty ja mitä me juodaan tämän jälkeen nyt? Pikku espressot. Espressot. Joo, että se herättää vähän ja closeaa koko tän homman. Juuri näin. Siis ruokailu ja juominen on ihanaa. Se on best. Ja mekin ollaan tutustuttu tässä samalla. Me ollaan. Mieti. Se yhdistää. Niin. Jos mä teen eka yhden, ja sit sä teet samalla tavalla kuin mä oon tehnyt. Yes, chef. Niin kuin äsken. Joo. Sinne alle. Painot tosta. Se jauhaa puruiksi. Siihen tulee oikea määrä valmiiksi. Joo. Lait tähän. Amber. Painat. Noin. Tää on välillä se ehkä vaikein osa. Saada se sinne oikeeseen kohtaan. Tuff. Oikeesti? Joo. Tehdäänkö tälleen niinku kahvilasta ja kahvi? Joo. Se jotenkin vaikuttaa kauhean vaikealta, mutta se on oikeesti tosi simple. Okei. Sit sä menet sinne. Se tästä? Jup. Takans just tolleen. Noin. Okei, ja sit koneeseen. Joo, ja nyt. Joo niin, ja sit kunnolla tiukalle. Hyvä, se on tosi hyvä. Okay. Se on tosi hyvä. Sitten ja sitten katsot, että ne on niitten jutskien kohdalla. Sitten sä voit just siitä. Kahvia tulee. Jee! Oho, tää on ollut opettavani kerta. Mä annan sulle essun. Kiitoksia. Likasiks mä sitä? Et oikeastaan. Kyllä sä oot aika siististi kokkaillut. Jotain täällä on. Vähän marenkia. Kiitos. Palautan viitan. Olet ollut hyvä oppipoika. Kiitos. Kiitos myös opettamisesta. Ei kestä. Ja kärsivällisyydestä. Ei kestä. Tämä on ollut mukavaa. Saisiko olla kahvi? Kippis. Kippis. Hyvän kahvin keitit kyllä. Tää on ihan sikaa hyvä. Miten hyvä krema tossa on vielä. Tää on niin hyvä. Bravo. Hyvä me. Hyvä me. Hyvä. Moi moi. Moikka. Tää tulitikku Aski kuvailee tosi hyvin tätä paikkaa. Mun mielestä tää on tyylikäs, tosi autenttinen ja sellainen jotenkin taiteen halunen ja sellainen, ettei ihan hirveästi välitä mistään niinku määristä tai tyylistä. Koska se on hyvää ja kivaa. Siis ihanaa, kun te olette vastaanottanut nämä videot niin hyvin, sit tulee tosi hyvä mieli. Näitä on ihan sikakiva tehdä, ruoka on ihan parasta. Aurinko paistaa, seuraava jakso tulee taas kohta. Moikka.